Noni. Hei. Ai hei. Terve. Te ootte nyt lähdössä johonkin? Jos hei. Niin hei. Mihin häihin? Noilla kun meinaat tulla? Joo, en mä tiedä oikein. No. Onko ne isot? On ne kärjestä ehkä vähän isot. Anna tänne. Laitetaan jotain lehtiä. Niin mä kuulen, että se sun manageri on niin leukka äijä, että laittaisit höyhensarjaa ihan vaan sen takia, että eihän on sua samaa sarjaa, missä itse aikana otteli. Ihan hyvä tyyppi se Elisoi. Lähdettekö te meidän kyydissä? Ei, kun me tullaan Olli autolla. Joo. Koita vielä aina ryppyä. Vielä vaan. Jaksaksä?